Szitásra. Hey. Jönni? Hey. Jönni? Tule. Lehet szájpál vielä. Itt tulee pimeätä kohta. Tule. No, ehkä se nakkulaa kiinni. Lähtikö ruoka karkuun? Se onkin järsyttävä ääni. Niin. Hittää. Oi! Jäikö varmas väliin? Tonne meni. Tonne meni. Tänne meni. Tänne näin. Tossa näin. Tossa näin. Aha. Nyt se piti ääntä. Mihinkäs viet? Minnes viet? Sinne meni. Oh. Kuperkeikka tuli. Tuli kuperkeikka. Kauhee pitkät kynnet on. On kauhee pitkät kynnet. Joo. Meni jo. Ah!
Ootpa sä villi. Oot villi. Ai. Löytyykö joku hyvä haju? Tittiri.